giant of a man. He had little patience for the guild, though. He left and brought together a dozen bandit factions. I always suspected he was behind the attack on your home. This could be your chance for revenge. Revenge. The sweet taste of revenge. The village is often under attack. I've left a quest card at the guild with the details. Miksi te voi antaa sitä korttia suoraan niinku mulle, et... Kuitenkin, tutkitaan ensin, että mitä kaikkea myytävää täällä paikasta löytyy ennen kuin palataan takas kiltaan ja... ja niin päin pois. Katsotaan, saat armoreri. Ai. No, perkele, hiiri. Clothing. Katsotaan, minkälaista... panssarointia sä myyt. Bright chain mail. Ilmeisesti se on jotain hyvis... sellaista. Oho. Voisin oikeastaan tehdä itsestäni... katso taas. Will upper robe. No vitu hiiri. Eli siis, jos mä otan tän, niin... mä menetän 66 pistettä armoria. Olisikohan se hyvä vaihto? Täs legs. Leather leggings. Itseasiassa mä haluaisin olla... tai mä haluaisin itseasiassa olla tommonen loitsijahahmon näköinen, joten jos vaihdetaan ne kuitenkin. Otetaan tosta noin... Will upper robe. Ja... I will lower robe. Katsotaas... Feet will use your boots. Ottaa semmoset. Ja hands will use your gloves. Ja... katsotaas, mitä aseita näillä olisi myynnissä. Mulla ei kyllä hirveesti ole enää rahaa mihinkään, mutta... eipä sen niin väliä. Hittako... Haluaisin ton Obsidian Greatswordin. Mun täytyy säästää siihen rahaa ja hommata itselleen pikkusen physical leveliin. Kuitenkin pistetään täällä inventaariosta ne vaatteet päälle. Hands will use gloves. Torson will upper robes. Will lower robe. Ja feetistä will use boots. Ei yhtään pahemman näköinen itse asiassa. Sitten myydään pois täältä näin... Eikö sä osta näitä vai? Sell. Tuolla katsotaan. Miksi et sä halua ostaa niitä? Mä en ymmärrä minkä takia... Ehkä ne ei halua ostaa mitään muuta kuin niitä, mitkä on niin kuin niiden wanted-listassa. Katso taas, mitäs, myykö sä pelkästään ruokaa vai onko sulla jotain muutakin myynnissä? Items. Others. Spade. Okei, mä en usko, että mä tarvitsen noista mitään ainakaan vielä toistaiseksi. Käydään katsomassa vielä, onko täällä mitään muuta jännää. Tän itse asiassa taitaa käyttää samaa mappia, mikä tuolla... siellä aloituskaupungissa oli, mutta täällä on vaan vähän enemmän rakennuksia ja kaikkea muuta tämmöstä. Mikäs toi on? Hey, okei. I could really use your help, sir. Right. I run a harmless little chicken contest down on the beach, but I'm having a bit of ghost trouble. Some deceased chicken fancier, no doubt. The thing is, you couldn't, you know, work some of your heat. Okei. Katsotaan, pystyks mä tekemään mitään asian hyväksi. Katsotaan, minkälainen mörkö... Vittu, tää hiiri on taas erittäin... Ahoi! Siellä on haamu. At long last, a kind soul who doesn't flee at the sight of me. I have paced this forsaken beach for so many years. Could it be that you be sent by the gods to lift me from my fierce torment? Maybe. Okei.
My spirit dwells at the bottom of the sea. Arr! And my poor wife is left destitute and grieving. Arr! She thinks I was but a simple fisherman and still be somewhere lost at sea. It may shock you to learn, dear friend, that I had a small side business in piracy. Ah! I hid my symphony underwater next to the jetty on the western beach. If you be in need of a spade, they be sold in town. Okay, Eli. Käydään ostamassa lapio. Hetkonen, onks tossa jotain, mitä mä voin poimia? Ei. Käydään ostamassa lapio, että voidaan kaivaa ton haamun, mikä tää nyt on, aare ylös ja sitten palauttaa se haudan lepoon. Missäs päin? Kaupat kyllä itseasiassa menee kiinni ihan justiin. Kerkeenköhän mä ostaa mitään? Tuskin. Joo, en kerke. Kesä oot joku prostituoitu vai? Toi on pubi. Mä en sinne halua mennä, vaan mä haluun mennä tänne. Hei. Ovi auki. No okei, mä tuun myöhemmin tänne. Eli palataan kiltaan ja käydään hakemaan se questi tohon, millä mä voin jatkaa tätä mun sankarointiani. Ja katsotaan, jos mä oon kerännyt tarpeeksi kokemusta, että mä voisin itse asiassa päivittää vähän kykyjäni parempiin. Se voisi olla ihan kivaa kans. Eli käydään täällä. Okei, mullahan on reilusti kokemusta itse asiassa. Pitäis tuolta... Haa, pystytäis... Katsotaas Will-hommeleita, et... Pystyks mä pistämään bonusta mihinkään? Okei, en, joten käytetään kaikki vaan tohon fysiikka. Tai... pystyn käyttämään... Pistetään tosta noin speediikin, koska se vaikuttaa myös lähitaisteluun ja se on ihan hyvä homma olla sitäkin paljon. No niin, katsotaas vähän miltä tää meidän sankari näyttää. Pirun kovalta. Elikkä napataan tää tehtävä Find the Bandit Series. Itse asiassa otetaan kummatkin näistä. Ja ensi kerralla mennään tekemään ensin toi hoppehommeli ja sen jälkeen mennään tuossa pääjuonnassa eteenpäin, elikkä... Nähdään sitten. Morjesta!